Oy Windside Production Ltd:stä Joutsiniemi Risto on tällä hetkellä tässä vieressä, terve. Moi! Ja teillä on tuossa tämmöinen tuuliturbiini, näkyy kuinka se pyöriikin ja mitä ilmeisemmin energiapäivillä ainakin tuuliolosuhteet ovat teille juurikin sopivat. No, tämä on hyvä esimerkki siitä, että kuinka meidän turbiini pyöri hillittömän kovaa, vaikka on kova tuuli. Täällä on erittäin kova tuuli, mutta tämä on se maksimi, mitä se pyörii sitten normaalisti. Se vaan muuttuu ampereiksi, että epäilen, että 10 amperia tulee tällä hetkellä jatkuvasti tuolta generaattorista ulos. Kyllä, vaikka ei tosiaan millään kovin kovalla vauhdilla pyöri, niin siltikin energiaa se kuitenkin tuottaa. Joo, se on meidän omaa valmistusta tämä generaattori. Me ollaan itse asiassa maailman vanhimpia kiintomagneettigeneraattoreiden valmistajia. Alun pitäen, kun ruvettiin tekemään näitä generaattoreita, niin silloin ei ollut tuuliturbiineita varten generaattoreita olemassa ollenkaan. Me on jouduttu kehittämään tämä generaattori tässä ajan myötä sitten, ja me väitetään, että ollaan ihan huipussamme tässä generaattoritekniikassa näissä pienissä laitteissa. No, tässä nyt näkyy tämän kokoinen laite. Näitä on kuitenkin eri kokoisiakin tarjolla. Joo, meillä on noin 25-30 eri mallia, eri kokoisia laitteita. Tämä on semmoinen keskikokoinen laite, suuri mitä on tehty on 50 kilowattinen tällä hetkellä, mutta Windsidein strategia on ollut, että me pyrimme pysymään tuossa alle 50 kilowattin laitteessa. Mutta on mahdollista tehdä ihan megawatin luokkaa, mutta sitten me annetaan ne noille, jos joku haluaa ostaa oikeuksia, niin myydään sitten oikeuksia niihin. No, kenelle tämmöiset laitteet on tarkoitettu ja minkälaisiin tarkoituksiin? No, pääasiassa näitä menee ammattikäyttöön ympäri maailmaa. Me on toimitettu 43 maahan tähän mennessä ja Etelänavalle ja Islantiin ja tämmöisiin mittauslaitteja ammattikäyttöön ja valvontalaitteisiin poliiseille ja niin poispäin. Mutta tätä samaa ammattikäyttölaitetta voivat käyttää myöskin siviili-ihmiset, jotka ymmärtävät tämän. Mehän on siitä erikoinen laite, kun kaikenlaista muun maalaistakin laitetta tänne tuodaan, niin me halutaan erottua joukosta. Me annamme 10 vuoden takkuun ja 20 vuoden vaihtotakuun. Että ihmiset ymmärtää, että tässä on laatu kysymyksessä. Tämä on täysin suomalainen laite, tehty alusta pitäen Suomessa ja suomalaista työvoimaa käytetty ja työllistetty suomalaisia. Niin sen takia tässä voi olla hintala erilainen, mutta sitten me olemme näitä pienasiakkaita niin sanoakseni helpottaaksemme tehneet niin, että me myöskin pystymme myymään näitä osamaksulla. Et meillä on osamaksurahoitus sitten näihin ja noin 300 € kuussa, niin sillä pääsee jo kiinni tämmöiseen meidän mökkilaitteeseen sitten. No, mitä jos mökille ottaa esimerkiksi, nyt sopivasti kun ollaan Lappajärven rannalla ja Lappajärven rannalle mökille tämmöisenä tuuliturbiinina, niin mihin kaikkea sillä energiaa sillä mökillä riittää? No, me ilmoitetaan se niin, että se on 10 valopistettä, nykyaikaisia LED-valoja kun käytetään, ne on erittäin kirkkaita vielä, ja sitten televisio ja radion saa toimimaan, eli perustoiminnot. Sitten me suosittelemme, että keittäminen ja jääkaappi toimii kaasulla, ja silloin saat täysin omavarainen. Ja sulla on kaikki mukavuudet, mitä sä tarvit tavallisessa, melkein niin kuin asunnossakin. No, miten näitä turbiineja voi lähteä sitten kyselemään omaan käyttöön, mistä kannattaa lähteä liikkeelle, jos tästä kiinnostuu? No, se on semmoinen kuin www.windside.com, eli kaksoisv:llä Windside niin kuin tuulen puolella. Ja sieltä löytyy sitten meidän kaikki yhteistiedot. Meidän pääkonttori sijaitsee Viitasaarella. Ja myöskin sitten me ollaan tämmöinen, jos joku sattuu tässä kuulemaan tai näkemään nyt tässä niin tänäkin päivänä, niin meillä on erikoismessutarjous tehty jo täällä Kivitipussa messuille. Eli kannattaa ehdottomasti tulla kyselemään. Ja sen verran vielä yksi tärkeä pointtihan tässä on se, että tämä on erittäin luontoystävällinen tämä teidän tuuliturbiini. Joo, tämä on täysin äänetön ja sitten kun se pyörii, niin se ei myöskään jäädy. Yleensä turbiinit jäätyy talvella, mutta meidän laite ei jäädy. Ja johtuu siitä tämän muodosta, kun se poikkeaa näistä perinteistä muodoista. Se näyttää niin kuin hyvin tämmöiseltä yksinkertaiselta, mutta siinä on tämmöistä rakenteellista materiaaliteknologiaa kätkettynä tänne sisälle hyvin paljon. Kuten tämä taustalla näkyvä turbiini, se pyörii kohtalaisen hitaasti, mutta siellä on täysi kapasiteetti tuolla generaattorissa siitä huolimatta. Ja myöskin luontoystävällisyys sen verran, että muotoilusta johtuen myöskin esimerkiksi linnuille tämä ei aiheuta minkäänlaista vaaraa. Ei, tämä on ainoa turbiini, joka ei tapaa mitään. Tähän voi mennä vaikka koskemaan sen pyöriessä kädessä. Voin tehdä demonstraation teille ihan tässä tarkoituksella, jos se saa tuonne kuvaa.
Näin siis nähdään, että todellakin turvallinen laite on kyseessä. Kiitoksia Risto Joutseniemi sinulle. Kiitos paljon.